On niin sukoi. Tää Tyrtsi, mitäs teet? Tyrtsi. Tyrtsi. There is no stopping him now. Wow. Tyrtsi. Niinpä, wow. Onks sulla kannettava? Tyrtsi. Tyrtsi. Joo, mulla on kannettava. Oh, oh. Se tuli taas. No, mitä sä annat sille? Oh. Sä tykkäsit. Metal, oh. Lue chatti. Joo, mä en lukasin. Tässä olis kyllä tyydys hakemateriaalia niin hyvin. Mitäs teet? Annakko sille piparin? Oh. Ai. No, sä tykkäsit, se hymyilee niin kovasti. Se otti hauku. Intel is worthy. The worthy. Oh, se puras. Oh, Intel, oliko hyvä? What I am witnessing. Oh. Oh. Intensifies. Minne? Mitä? Joko me harpataan ulottuvuuksien välillä tai okei? Okay. It's a hyper tunnel.